Aurinkomme ylös nousi, paistaa voitto vuorella. Vielä vähän aikaa, ettekö te näe minua. Taas vähän aikaa, ja te näette minut jälleen. Lämmin valo sieltä loistaa, surut murheet hajottaa. Mitä hän oikein tarkoittaa sanoissaan vielä vähän aikaa, ettekä te näe minua, taas vähän aikaa ja te näette minut jälleen? Ja mitä hän tarkoittaa, kun sanoo menevänsä isän luo? Kokoontukaa aivan linnut suilmaan puhtaaseen. Visertäkää pienet leivot viinipussaan tuoreessa. Miksi hän puhuu vähästä ajasta? Ei hänen puhettaan ymmärrä. Armon henki täyttää mielet, murheelliset ilolla. Sekö teitä askarruttaa, että sanoin vielä vähän aikaa, ettekä te näe minua. Taas vähän aikaa, ja te näette minut jälleen. Rauhan tyven puhdas ilma Jeesuksesta virtailee. Totisesti, te saatte itkeä ja valittaa, mutta maailma iloitsee. Te joudutte murehtimaan, mutta tuskanne muuttuu iloksi. Nainen, joka synnyttää, tuntee tuskaa, kun hänen hetkensä koittaa. Mutta kun lapsi on syntynyt, äiti ei enää muista kipujaan, vaan iloitsee siitä, että ihminen on syntynyt maailmaan. Tekin tunnette nyt tuskaa, mutta minä näen teidät vielä uudelleen, ja silloin teidän sydämenne täyttää ilo, jota ei kukaan voi teiltä riistää. Sinä päivänä te ette kysy minulta mitään.